Eli parpie 8-bittiselle Nintendolle. Kaikkihan tietää tämän Mattelin lelun. Niin. Jaha, pilvessä ollaan siis. Parpie, a glamorous quest full of fun, magic and adventure. Jotenkin mä en usko sitä. Katsotaan. Okay. Once upon a dream. Wow, what a great book. Yeah. I'm having lunch at the soda shop. Aha. Aha. Ei siis. Nääkin on, voin sanoa, että on aika mielenkiintoiset kontrollit. Siis panssarivaunukin hyppää varmaan paremmin kuin te siis ei ne helvetti ei. Okei, lopeta nyt se vilkkuminen. Ei! Mä olin vissiin kuolematon hetken. Jaa. Nyt vittu. Jää siihen sit makoille. Ei, ja nää musat ja ei. Minkä takia? Jaha, mikäs tukaani sä oot? Pystyn mä hyppään sun päin? Aha, okei. Joo. Aha, mä pystyn vaihtamaan täällä. Mitäs tähän tää teki? Ahaa! Mennään Tukanin selkään. Jihaa! Tähän asti kaikkein hupasinta tässä vitun pelissä. Pystyks mä kuolematon. Mä oon kuolematon taas. Haista vittu tennispallo. Siis... Ei. Okei, eteenpäin. Jes, eka kenttä läpi. No nyt tää näkee jostain helvetin pedopeareista vittu. Ei. Okei, mitäs mä tonne pääs? Pystyks mä... Ahaa, okei. Juu. Ja musiikit on jotain aivan uskomatonta. Ei sillä, että tunnetusti NES-aikakauden peleissä NES-kasetissa oli ainoastaan 4 raitaa musiikille tai 3 raitaa musiikille ja 1 raita äänitehosteille, mutta jumalauta ne teki jotkut Mega Man 2 ja muut väänsi näillä Eurooppa-piireillä ja sai sellaista musaa aikaiseksi. Ja niinku tää on niinku, ei. Niinku ihan hirveetä oksennusta. Voi siis, mitä tää Parppi on vetänyt ihan varmasti jotain LSDtä ennen kuin se on lähtenyt nukkumaan. Joo, ei tää ihan selväpäinen, tää nukke kuulee oo, että... Jaha, mikä... Okei. Tää... Vittu mikä possi... Ei nyt. Ahaa. Ei vittu tää peli tappaa multa aivosoluja enemmän kuin alkoholi ikinä tehnyt. Pystyks mä... Ei. Mikäs toi? Okei, jaa. Siis ja sit kun nää grafiikatkin on tämmötet, että et saa tiedä oikein, että mitä tapahtuu missäkin. Mikä on tausta ja mikä ei. Mäkin luulin, että tääkin vois olla niinku... Okei, pystyykö mä tuolle koiralle heittää jotain? Okei. No mitäs sitten? Ei. No niin. Ei. No niin, ja nyt täällä niinku jotkut vittu lentävät vittu Ei. No, kyllä mä nyt... Ei, siis ensinnäkään tässä pelissä ei tunnu olevan niinku haastetta. Jahas, mikäs toi jo? Jaha, mitäs helvet?
Okei. Just kun... Ahaa. Mitä vittua mun pitää tehdä tälle? Ha! Kuole paska! Ei, ei. Ei, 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 ei. Vittu! Ei! Ei, ei. Vielä vähän aikaa. Kuoleeks joku vittu hattu ja hanska tappaa mut? Pystyiks mä niinku... Kun mä painan pohjaan, niin se menee niinku ei siitä paljon apua on, mutta... Tai kai siitä on, mut... Noin. Noniin! Yes, toinen po! Ei vittu. Aha, ei ku... Tää! 1 leveli vasta. Aha. Okei. Selvä. Jaha. Ja sama paska jatku. Ei. Ei niinku sanoin, tää tappaa aivosoluja paljon tehokkaammin kuin alkoholi tai mikään huume ikinä. Tai en tiedä, jos tän yhdistäisi johonkin mieltä laajentaviin aineisiin, niin sit vois olla tosi kivaa, mutta ei. Ei jumalautaa. Aha. No nyt mä oon vissiin kuolematon. Eikä... Mit? Noit setat vissiin on niinku... Siis tää peli ei edes antanut mulle lifea täyteen, HP:ta täyteen ennen kuin aloitetaan seuraava kenttä. No niin. Tää on taas semmoista vitun... Ei jumalautaa. Ei jumala... Ei... Noni. Ei! Mä heräsin! Ja tähän on kuule hyvä lopettaa. Voi vittu. Should I go back? No ei vittu tosiaan. Should I wake up? Kyllä.